Kraton luomistyön, niin verraton iloksemme annettu on. Näin mä miettimään jään, kuinka kaunis on. Katson taivasta ja pilviä, paistetta päivän yön tähtiä, näin mä miettimään jään, kuinka kaunis on maa. Ja taivaisen aarteenkin mä kaikissa myös nään, kun tarkkaan kulkijoita tai miehiä töissään, ystävät tapaavat toisiaan halavat rakkauttansa. Näin mä miettimään jään, kuinka kaunis on maa. Näin mä miettimään jään, kuinka kaunis on maa. No lyhyesti, että mä oon isosta Katraasta, mikä oli aikoinaan, ja äiti oli helluntalainen. Ja kuului helluntaseurakuntaa, ja nuoruus totta kai se vei sit sinne mukaan, ja sisko sai Pyhän Hengen kasteen illalla, ja oliko sitten seuraavana viikolla sunnuntaina, niin mentiin sinne. Mä olin joku semmoinen 5-6-vuotias. Pastori sanoi, että täällä vielä joku, joka ei saanut Pyhän Hengen kastetta ja puhu kielillä, niin ne näytti minua, niin ei kun niskasta kiivaa ja puhujaporokkeelle yritti ja huusku mielipuoli mun yläpuolella. Ja no sit mä sanoin äitille, että tää olikin sit viimeinen kerta. Ja sitä kesti sit ja sit toisella kymmenellä tuli jo viinat ja tupakat mukaan. Sitä kesti 40 vuotta. Ja viimeiset 10 vuotta, se oli melkein yötä päivää. Kävin kyllä töissä, mutta varmaan, että rappulakin tuli vasta, kun tuli alle 2 promillin humalat, niin sitten vasta rapula tuli. Ei kukaan huomannut, että mä oon kännissä, kun mä olin töissä. Ja no sitä sitten jatkuu 2006 asti, niin mä asuin Lähdenrannassa ja mun asunto myytiin alta pois, ja siihen muutti Yhdysvalloista yksi nainen, ja se oli kans uskovainen. No mä olin kans silloin tukka pystyssä ja aikamoisessa kunnossa vielä, ja sanoi, että sä nyt saisit asua tässä vielä viisi kuukautta. Mutta katsotaanko sulle asunto? Niin mä sanoin, katsotaan vaan, ja sitten oli, katsottiin, niin oli 2 vaihtoehtoa. Toinen oli Leppävaarassa, märkäpuoli, niin sanottuna, siellä sai mennä kaljassa. Ja sitten oli Kalvikin kartano, mikä oli kuiva. Niin mä en tiedä, mitä mä sitten siinä sanoin, vaan että pitäisikö kokeilla sitä kuivaa. Ja sillä tiellä mä oon 2006, menin sinne.
Esa-Pekka on täällä ja sitten on Sappo Seppo Saarinen, jotka rukoili mun puolesta ja mä annan elämäni Herralle ja sen jälkeen on tarvinnut korkkiin kääntää. Aamen. Suurimmista ilon aiheistani kertoa hänestä, joka on antanut henkensä minunkin edestäni ja niin myös sinun edestä. Siksi meillä on toivo, että Jeesus Kristus on ylös noussut. Hän on voittanut kuoleman, ansainnut meille myös elämän. Ja hienoa on se, että ihminen voi tulla tuntemaan totuuden, löytää Jeesuksen niin sanotusti. Oppia tuntemaan hänet, oppia tietämään, että hän on todellinen ja hän on elävä. Mä opiskelen tuolla Virossa ja käyn siellä kerran kuukaudessa aina muutaman päivän ja sitten kun mä päivät oon istunut siellä penkissä, niin mä lähden kerran pari aina sinne kadulle Tamsaaren puistoon keskustelemaan ihmisten kanssa ja viikko sitten perjantaina, kun olin siellä, ensin tuli vastaan mormonit ja juttelin hänen kanssa pitkään siitä, kuka Jeesus on. Kadun toisella puolella oli seuraavaksi mies tarjoamassa kirjoja ja
mä en heti nähnyt, mitä kirjoja ne on, ja mä kysyin, että oletko sinä uskova? Hän ei osannut viroa eikä englantia. Ja sitten mä kysyin, että no mihin sinä uskot? Niin Hare Krishna, Hare Krishna. Eli hän oli jonkun itämaan uskon kannattaja. Sitten ei mennyt kuin hetki kauppakeskuksessa, juttelin kahden aasialaisnäköisen miehen kanssa ja kysyin, että mihin te uskotte, niin hän sanoi, että me ollaan muslimeita. Sitten taas menin kadun ylitse, siis kaikkien kanssa juttelin ihan pitkään, ei nämä ollut näin lyhyitä keskusteluja. Sitten tuli kaksi virolaista miestä, joiden kanssa juttelin kauan ja he olivat puolestaan ateisteja. Ja mä mietin sen illan jälkeen, että on meitä monenlaista ihmistä täällä maailmassa. Ja mietin, että no, mikäs minä olen kertomaan omaa asiaani näille ihmisille. Ja sitten kuitenkin on sellainen varmuus ja ymmärrys sydämessä, että Jeesus elää ja hän on se, joka hän sanoo olevansa. Hän on alku ja loppu. Hänen kauttaan on kaikki luotu. Hän on elämän tarkoitus, hän on meidän tulevaisuutemme, hän on meidän toivomme. Ja kun ihminen oppii tuntemaan hänet, niin etsiminen loppuu. Silloin tietää, mistä on tullut ja mihin on menossa. Monia eri uskontojen kannattajia heidän kanssa juttelen useankin, samoin on ateistien kanssa. No ateisti kyllä väittää kiven kovaan, että mulla nalle ja siinä kaikki. Mutta monet muut eivät tiedä, mitä tapahtuu kuoleman jälkeen. Ja jos sinä olet tänään kristitty, niin sä olet tosi onnellisessa asemassa, sillä sinä voit tietää, mitä sinulle tapahtuu kuoleman jälkeen. Sinulla on elävä toivo ja ihmisellä voi olla pelastusvarmuus. Siksi mitä Jeesus on tehnyt meidän edestä. Jeesuksesta kannattaa todistaa. Jesajan kirja 55 jae 6 sanoo, että etsikää Herraa silloin, kun hänet voidaan löytää, huutakaa häntä avuksi, kun hän on lähellä. Ja välillä Jeesus on, kuulkaa, yllättävästi lähellä. Jumala nimittäin on päättänyt toimia meidän tavallisten ihmisten kautta, heikkojen ihmisten kautta. Ja Jumala on päättänyt niin, että hän tuo oman totuutensa ja läsnäolonsa jokaisen omansa kautta erilaisissa tilanteissa ilmi. Kun mä olen ihmetellyt omaa uskoon tuloani ja mikä siihen on johtanut, niin mulla on muutamia hyvin kirkkaita hetkiä, kun mä oon ymmärtänyt, että Jeesus on tullut lähelle. Ensimmäinen kirkas hetki on tätini heinäpellolta. Mä oon ollut murrosikäinen nuori poika haravoimassa heiniä pellolla. Ja yhtäkkiä naapurin mökiltä tulee minua muutaman vuoden vanhempi poika ja kysyy minulta, että tiedätkö, että Jeesus rakastaa sinua. Ja mä muistan, kun me tätini kanssa oikein naurettiin näille Jeesus-jutuille. Että ei haluta kyllä kuunnella enempää. Ja sitten myöhemminkin vielä mietittiin, että se tuli Jeesuksesta kertomaan, että mistä Jeesuksesta. Tätini on jo edes mennyt. Muutamia vuosia sitten Ari Lepistö kutsui minut vankilaan puhumaan vangeille ja minä Soinista matkustin johonkin Etelä-Suomeen, olikohan se Kerava, missä lie se vankila ollut, ja menin sinne vankilaan eikä sinne tullut kukaan kuuntelemaan. Mä mietin, että oli tämäkin varsinainen reissu. No olihan siellä siis vankilapastori, joka päästi mut sisälle ja päästi mut uloskin, se oli vielä suurempi ihme. Mä ajattelin, että onko tämä nyt ihan turha reissu. Ja päätin ajella sitten katsomaan vanhaa tätiäni paluumatkalla sinne Sastamalan perämetsiin. Ja kysyi häneltä, että kuule, sopisiko, että mä nyt rukoilen sun puolestasi? Ja hän laittoi heti kädet ristiin ja siinä keittiön pöydän edessä kumartui ja kyllä se sopii, rukoile mun puolesta. Tämä sama täti, jonka kanssa kerran naurettiin Jeesus-jutuille. Ja joka ihmetteli minun elämän muutosta, niin kun mä hänelle todistin uskoontulon jälkeen vuonna 1993. Mutta hänkin huomasi elämän muutoksen ja hän sanoikin siitä, että hei, sä et elä enää samanlailla kuin sä ennen elit. Seuraavaksi Jeesus
lähestyi minua, kun mä opiskelin Irlannissa musiikkia ja menin asumaan sellaiseen opiskelija-asuntoon, jossa oli nigerialainen metodistipappi. Hänkin oli opiskelemassa siellä ja sitten siellä oli viittavaille buddhistimunkki, joka oli kääntynyt kristityksi ja jolle maistui kalja edelleen oikein hyvin. Ja sitten siellä oli katolilainen amerikkalainen nainen ja sitten siellä oli suomalainen ateisti. Ja meillä oli aina hyviä juttuja keskenämme. Mutta tämä nigerialainen pappi oli selkeä Kristuksen todistus. Vaikka minä en älynyt etsiä Herraa, niin silti hän oli lähellä tuonkin ihmisen kautta. Hän haastoi minua vaikeilla kysymyksillä, ja mulle ei ollut millä vastata hänelle. Sitten mä olin soitinlaineella tuolla Turussa töissä vuosikausi, oikeastaan 10 vuotta kausiapuna ja välillä säännöllisestikin. Ja mä muistan kerran, kun Junnu Aaltonen tuli kauppaan sisään. Mä en ollut silloin uskossa, mutta mun pomoni kuiskas, toi Junnu Aaltonen on tullut uskoon. En mä tiedä, mistä hän oli sen kuullut. Ja me sitten katteltiin, että uskovainen tulee tänne kauppaan. Hänhän on kuuluisa muusikko, mutta uskovainen, miten ne ei niin oikein mahtunut yhteen, koska mun maailmassani uskovaiset oli omituisia. Mutta kattokaa nyt toisianne, ootteko te niin kauhean omituisia? Mutta ilmeisesti teillekin on käynyt niin, että te olette huutanut niin kuin oikeaan aikaan Herraa avuksi. Ja jos et vielä ole huutanut, niin häntä voi huutaa avuksi, koska hän on löydettävissä. Jumala, joka on luonut korvat, ei hän ole kuuro. Jumala, joka on luonut silmät, ei hän ole sokea. Hän kuulee sinua ja hän näkee sinut ja hän vastaa rukouksiin. Välillä erikoisillakin tavoilla. Herra tulee lähelle ihmistä. Kerran muutama vuosi sitten, taisi olla vuonna 2016, eräs puhelinmyyjä soitti amerikkalaisesta numerosta ja rupesi kovasti tarjoamaan mulle investointikumppanuutta. Meidän pöytälaatikko toiminimemme löytyi jostakin puhelinrekistereistä ja siksi hän soitti minulle ja hän kovasti halusi, että ryhdytään tekemään bisnestä yhdessä ja hän antaa investointiapua ja mä yritin kertoa kuule, että mä en ole yhtään nyt missään bisnesmaailmassa mukana ja hän jatkoi ja sitten mä kerroin, että minä olen pastori ja minä julistan evankeliumia, että mä en ole missään bisnesasioissa mukana. Lopulta hän taipui ja meidän puhelumme loppui, mutta ei kulunut montaakaan minuuttia, kun hän soitti uudelleen ja hän kutsui minua isä Esa-Pekka. Father Esa-Pekka, help me, auta minua. Mä sanoin, että no mikä on hätänä? Ja hän kysyi minulta, että mitä mun pitäisi tehdä, kun minä olen murhannut ihmisen. No, minä mietin hyviä ratkaisuja ja kerroin hänelle evankeliumia, synnit voi saada anteeksi ja kysyin, että ootko mahdollisesti ilmoittautunut viranomaisille. Ja kysyin, että missä sinä asut ja hän sanoi, että Espoossa. Hän siis puhuu englantia ja koitan häntä rohkaista lukemaan Raamattua ja etsimään apua ja no, meidän puhelumme kohta loppuu. Kohta tulee uusi puhelu samannäköisestä numerosta ja siellä soittaa tämän kaveri. Hänkin puhuu englantia. Hän sanoi, että minä kuulin teidän keskustelunne. Auta minua, Father Esa-Pekka, auta minua. Mä kysyin, että mikä hätänä? Kun minun pomoni käskee mun valehtelemaan koko ajan. Minä vain valehtelen pitkin päivää kaikille asiakkaille. Auta minua, mitä mun tulisi tehdä? Kysyi häneltäkin, että mistä sinä soitat. Hän sanoi, että Malesiasta. Hetkinen, sinun ystäväsi, jonka puhelua just kuuntelit, sanoi soittavansa Espoosta. No se valehtelee aina. Ja niin mä kerroin hänelle evankeliumia. Ja mä tajusin, että jostakin syystä Jumala valitsi, että minun heikon Esa-Pekan kautta Kristus halusi tulla näiden puhelinmyyjien elämään. Sitten he yritti vielä useita kertoja soittaa, mutta aina kun mä vastasin, linja vaan ei toiminut.
Mä en ole voinut kuin rukoilla enää heidän puolesta. He olisivat halunneet edelleen keskustella. Mutta Raamattu sanoo, etsikää Herraa silloin, kun hänet voidaan löytää. Tänäkin iltana hänet voi löytää. Tänään voi huutaa avuksi häntä, joka on lähellä. Hän ei ole kaukana. Sitten Jesaja jatkaa, että jumalaton hyljätköön tiensä ja väärintekijä ajatuksensa ja palatkoon Herran luo, niin hän armahtaa. Hänen luonaan on paljon anteeksi antamusta. Samalla kun Jumala kutsuu meitä lähellensä, hän kutsuu meitä valkeuteensa ja hänen valkeudessaan ihmisen täytyy tai hän saa tehdä parannusta, niin kuin uskovat tätä sanoittavat. Mitä se parannuksen teko tarkoittaa? Se ei tarkoita sitä, että jos sinä olet ennen höykyyttänyt vaimoa sana 5 kertaa päivässä, niin vähän parantelet ja enää vain 3 kertaa. Ja jos on valehdellut pari-kolme kertaa viikossa työpaikalla, niin nyt enää ehkä kerran. Tai jos olen matkustellut pummilla joka päivä, niin enää vaan 2 kertaa viikossa. Niin tällä tavalla sitä vähän parannellaan elämää. Eikö se sitä se parannus tarkoita? Ei, Jumala puhuu parannuksen teosta aivan toisella lailla. Hän suorastaan sanoi, että ihmisen tulisi tehdä aivan täyskäännös. Ei 360 astetta, että jatketaan edelleen samaa tietä, vaan 180 astetta niin, että suunta vaihtuu. Kristillisessä sanomassa on se, voi olla ensin tuntuu kovalta, ettei ole kuin 2 vaihtoehtoa. Voi kun tässä maailmassa, kun on niin paljon kaikenlaisia uskomuksia, tätä kutsutaan sellaiseksi pluralistiseksi ajaksi, että kukin saa uskoa miten haluaa ja eikös minunkin tie vie sinne taivaaseen, eikös kaikki uskonnot vie taivaaseen. Tämä on sellaista nykyajan ihmisen ajattelua ja puhetta. Mutta Jumalan puhetta, joka voi ensin tuntua meistä kovalta, on se, että on tasan 2 tietä. On joko elämäntie tai kuolemantie. On joko taivastie tai tie, joka vie ihan kaikkiseen kadotukseen. Ei ole muita teitä. Ja tämän lyhyen elämän aikana ihminen tekee valintaa. Hän valitsee omasta vapaasta tahdostaan. Joko kumartaa ainoaa kuningasta ja herrojen herraa Jeesusta Kristusta, tai jatkaa niin, että hän on hallitsija elämässään loppuun saakka, päätyen iankaikkiseen kadotukseen. Sen tähden Raamattu onneksi sanoo meille suoraa asiat. Jumala ei kaunistele todellisuutta. Hän sanoo niin kuin se on, jotta sinä ja minä voitaisiin saada todellinen apu. Jumalaton hylätköön tiensä ja väärintekijä ajatuksensa ja palatkoon Herran luokse. Herra odottaa ihmisiä ja siitä vakuutena on se, että hänen poikansa Jeesus Kristus kuoli ristillä sovittaen meidän syntimme, jotta ihminen voisi saada anteeksi pahat tekonsa ja löytää myös muutoksen sisimpäänsä. Jumala kykenee tekemään suuremmoisen teon meissä. Me, jotka ennen olemme halunneet himoita pahaa ja kulkea omilla teillämme, meidän elämämme voi kertakaikkisesti muuttua. En halua repostella menneisyydelläni, mutta tuo soitinkauppa, jossa olen ollut töissä, on ollut minullekin paikka, jossa mä oon elänyt 2:nlaista elämää. Ensin mä elin siellä pimeyden tiellä ja sitten mä elin siellä valkeuden tiellä. Joskus voi käydä niin, että se palkka ei tunnu riittävän suurelta ja minulle tuli semmoinen tottumus, että otan itse vähän palkan lisää. Ja sitä tapahtui, koska en jäänyt kiinni siitä. Siitä tuli osa minun elämääni. Olla semmoinen
pikkunen varas, ei siis semmoinen varas kuin ne pankkirosvot, on vaan semmoinen siisti varas. Tiedän niin kuin pikkusen pahaa. Semmoista, että ei niin kuin ihan kauheasti valehtele, mutta vaan sillai sopivasti. Eikö se, että kaikkihan valehtelee vähän? Se on semmoista ihmisten ajattelua. Ja sitten kun tuli päivä, että minä huusin synnin tuskassani ja hädässäni avukseni, Herra, niin Jeesus Kristus tuli lähelle ja hän puhdisti minut kaikesta synnistä. Hän antoi mulle ilmestyksen, kuinka tätini navetta kaikki ne lantoineen räjähti ilmaan. Ne lannatkin oli siellä ja yhtäkkiä valtava kirkkaus täyttää kaiken. Ja mä muistan, kun Herra puhui minulle, että tällä tavalla minä puhdistan sinut sinun synneistäsi. Ja sitten muutamia päiviä leijuttuani, ikään kuin kolmannessa taivaassa, rupesin katsoa silmistä silmiin kaikkia mun väärin tekojani. Ja kun viikot ja kuukaudet vieri, mä keräsin opintotuistani rahaa ja mä päätin, että mun täytyy mennä tuon pomon luokse ja tunnustaa mun syntini ja pyytää anteeksi. Mä keräsin 3000 markkaa ja menin hänen luoksensa ja kerroin, että katso, tämmönen on ollut sun luottotyöntekijäs. Mua hävettää ja mä pyydän anteeksi. Mä en tiedä paljonko mä oon varastanut, mutta näin paljon mä haluan antaa ja toivon, että voidaan sovittaa asiat. Hän sanoi minulle, sinä saat anteeksi, enkä tarvitse noita rahoja, vie ne vaikka seurakunnan kolehtiin. Ja niin mä menin helluntai-seurakunnan sunnuntai-juhlaan ja mä en muista siitä mitään muuta kuin, että mä odotin, että kolehtihaavi tulee. Ja mä sain lyödä sinne sen rahatukon. Ja siitäkin asiasta tuli lopulta täydellinen vapautus. Jesaja jatkaa, minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksianne, eivätkä teidän tienne ole minun teitäni, sanoo Herra, sillä niin paljon kuin taivas on maata korkeampi, ovat minun tieni korkeammat teidän teitänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Synti on sellainen hirvittävä myrkky ihmissydämessä. Se alkaa silottelemaan meidän polkua ja se rupeaa tekemään sallituksi kaikkea sitä, mitä me ei haluttaisi, että meillekään tehdään. Mutta Jumala kykenee tulemaan meidän sisimpäämme ja muuttamaan meitä niin, että meidän ajatusmaailmamme muuttuu. Meidän tekomme alkavat muuttua, meidän sydämemme muuttuu, koska Herra ei ole kaukana, vaan hän on lähellä. Hän on valmis kohtaamaan jokaista, joka huutaa avuksensa häntä ja on valmis kääntymään hänen puoleensa. Toisen korintolaiskirjeen luvussa 6, jakeet 1 ja 2, Paavali sanoo, Jumalan työtovereina me kehotamme teitä vastaanottamaan Jumalan armon, ettei se jää tyhjäksi. Sanoohan hän, sopivalla ajalla minä olen sinua kuullut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Nyt on sopiva aika ja nyt on pelastuksen päivä. Herra on katsonut hyväksi lähettää sanansa kaikkien niiden korviin, jotka tänään tätä kuuntelevat. Ja hän sanoo, että nyt on ihan sopiva aika kääntyä Jumalan puoleen joko ensimmäistä kertaa tai niistä asioista, mistä tiedät, että on kuitenkin käännyttävä. Valtavan armollinen Jumala on antanut meille tämän päivän pelastuksen päiväksi. Tämän päivän muutoksen päiväksi. Hän haluaa kohdata meitä täydellisellä rakkaudellaan ja täydellisellä pyhyydellään ja puhtaudellaan. Hän haluaa tuoda ihmiselämään sellaista, mitä ihmisestä itsestään ei löydy. Mitä synnin turmelemasta luonnosta ei löydy, sen Jumala haluaa tuoda meille. Mitä me siis voimme tehdä? Huutaa avuksi häntä ja ottaa hänen armonsa tänään vastaan. Sinä tiedät, mitä sinun täytyy Herrasi edessä tehdä. Joko ensimmäistä kertaa hänet vastaan ottaa tai kääntyä vääriltä teiltäsi. Ja voit uskoa, että Jumalan armo haluaa tulla sinun avuksesi. Tänään on oikea aika.
Herra Jeesus, kiitän meistä jokaisesta, niin tässä huoneessa kuin jokaisesta kuulijasta. Ja Herra, rukoilen, että sinun elämäsi voisi tulla niin lähelle, sellaisessa rakkaudessa ja pyhyydessä ja sellaisella arvovallalla, ettei kenenkään tarvitsisi luikerella pakoon omine ajatuksineen, vaan Herra voisi kokea sinun rakkautesi vetovoiman, uskoa tänään omakseen sinun anteeksi antamuksen, uskoa sen, että tänään voi omistaa itselleen sinun veresi kautta iankaikkisen elämän. Herra, kiitos, että sinä puhut sydämille ja sinä kosketat sydämiä. Herra, sinä vapautat kahleista ja sinä ohjaat oikealle tielle, jos joku on pois poikennut siltä suoralta tieltä, jossa sinä tahtosit meidän asuvan ja elävän. Kiitos Jumala, että sinä vakuutat rakkauttasi ja anna meidän nähdä, Herra, sinun ristisi kuoleman ja ylösnousemuksesi ihmeellinen voima, joka kykenee meidät muuttamaan ja meille antamaan todellisen toivon. Tätä rukoilen, Isä, poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.